Moikka, tervetuloa setup-videoon kautta itse asiassa esittelyvideoon. Eli tässä on mun uusi ystävä Kikki K, joka on siis keltainen ja vielä vanhempaa mallia, eli ei se uusi keltainen. Mitä eroa sillä on, niin tää on lämpimämmän värinen ja jotenkin tummempi, lämpimämpi keltainen. Ja täältä sisältä, niin täällä on tällainen siksakki kangas, toisin kuin siinä toisessa on sitten semmonen vaalean harmaa, missä valkoiset pilkut. Pahoittelen tästä hassusta valosta tänään. Tähän paistaa suoraan aurinko, jota en oikein saa menee niin kuin mä haluaisin, joten pyydän sitä anteeksi, mutta toivottavasti tää on silti ihan ok katsottavaa. Eli tästä plannerista ensin, niin tässä on siis kultaiset yksityiskohdat, kultaiset renkaat, kultainen klipsu, normikikki-taskut, eli 1, 2, 3 taskua, ja sitten tää, miksikä tätä nyt, dokumenttitasku. Ja täällä takana on sitten tällainen, mihin voi laittaa esimerkiksi notepadin. Kangas on tosiaan siksakikuvioinen, mustavalkoinen. Kynälenksu löytyy tosta. Sen miinus on se, että se on mun mielestä iso, eli mun kynät valuu tästä läpi. Mä ehkä yritän fiksaa sen jotenkin, katsotaan. Mutta ajattelin samalla näyttää, että miten mä oon tän koristellut. Eli mä oon käyttänyt tässä viime kuun The Planner Society-kittiä, mistä oli se unboxing-video tossa päivä 2 sitten. Ja katsotaan läpi, eli tässä on nyt nämä taskut. Tässä on Project Life-kortti, missä siis kultaisia sydämiä, foilattuja sellaisia. Tää ei kuulunut siihen kittiin, eli tää on muistaakseni jostain Webster's Pagesin kitistä. Tyttöklemmari, Project Life-kortit, jos toinen on shakeri. Tää rusetti on jostain edellisestä TPS-kitistä, olisiko se ollut maalis- tai huhtikuun. Flamingot on ranskalaisesta verkkokaupasta. Ja sitten nämä muut tässä näin, niin ne on siitä TPS:stä, ja tän jätskin tässä alhaalla, niin tän mä oon ystävältä saanut vaihtarina. Tää on musta aivan ihana kesäinen. Taskuihin on ihan tyytyväinen, mun mielestä mä sain näistä ihan hauskat. Dashboardina toimii tämmöiset tyttöset. Ja ensimmäinen välilehti on tällainen vihreänkeltainen. Mä ehkä muutan nää niin, että tää toinen välilehti on tämmönen flamingo vaaleanpunainen, niin voi olla, että se tulee sittenkin ensimmäiseksi. Mutta katsotaan, mä elän hetken näin. Ensimmäinen tää välilehti on nää kuukausiaukeamat, kuten ehkä tiedätte. Toisena toimii weekly, eli mun viikkosivut. Sitten mä käytän Webster's Pagesin tämmöstä Right Now -kirjamerkkiä, jotta tiedän missä meen. Kolmantena välilehtenä toimii tämmönen kaktus. Ja tää on nyt sitten notes, eli muistiinpanot. Ihan perus juttua. Muistiinpanon sivuina on Kikkin omat sivut. Mä tykkään näistä. Ne on ohuita, näitä saa sen takia tänne paljon. Näihin on kiva kirjoittaa. Sitten tää 4. välilehti, niin tää on Must To Do, eli täällä on kaikki listat ja muut tämmöset. Mutta tän kanssa kävi hassusti, eli kun kääntää, niin näette, että tää tuli väärinpäin. Tarkoitukseni on korjata tää ongelma jotenkin. Mun täytyy tehdä uusi. Mä ite en pysty elämään sen kanssa, että väärinpäin. Kaktuksia sataa taivaalla. Mutta sama paperi tähän tulee kuitenkin. Ja sitten 4. toimii tämmönen personal section. Paperi on tämä. Tykkään hirmuisesti. Toinen puoli on nämä flamingot. Ja täällä on nyt tämmösiä tulostettavia
sivuja. Ensimmäisenä on Birthdays and Anniversaries, eli syntymäpäivät ja merkkipäivät. Se näyttää tältä. Eli mä merkkailen tänne joka kuukauden muistettavat niin sanotusti. Sitten, niin tästä ensimmäisestä sivusta vielä. Musta tuntuu, että tää on Wonderfulin tuloste, mutta mä laitan sen vielä tähän alas ja infot tonne boksiin, niin jos te haluatte tämmösen tulostaa, niin se onnistuu sieltä. Sitten mulla on Summer Bucket List, eli tämmönen, mitä haluaisin tehdä kesän aikana. Se on kaksipuoleinen. Tänne täytyy laittaa asiat, mitkä mä haluan toteuttaa tänä kesänä. Nämä tulosteet, jotka nyt tulee, niin nämä on Studio L2E. Ja senkin mä laitan tonne boksiin alas, niin näette sitten. Siellä on suora linkki, mistä pääsee näitä tulostelemaan. Ja mä oon tykännyt näistä, mun mielestä nämä on selkeitä ja hyvän näköisiä. Nämä on tosi söpöjä täältä ylhäältä. Ja no just semmosia, mitä mä tarvitsin. Eli tänne mä listaan sitten elokuvia, mitä mä haluan nähdä. Ja nähtyäni ne, niin voin myös antaa arvosanan. Siksi täällä on nämä tähdet. Samalta tekijältä on myös Books to Read. Elikkä tänne voi kans laittaa, mitä kaikki kirjoja haluaisi lukea. Ja sitten mulla on ihan perusmuistiinpanosivuja, mihin voi kirjoitella. Täällä lopussa mulla on tämmönen Kikkin zip pouch, eli tän saa auki tällä tavalla tän sulkijan kanssa, eli ihan tämmönen muovitasku. Ja täällä mulla on ihan siis käyntikortteja ja lahjakortteja ja valokuvia ja yksi ikoni löytyy ja sen semmoista. Ja sitten ihan lopussa sivun nostajan virkaa toimittamassa on tämmönen mun ja mun miehen hääkuva. Eli tää estää sen, ettei... No, kissa hyppäsi pöydälle, menepä pois. Tää estää sen, että noi alimmat sivut ei väänny noiden renkaiden takia. Eli tää on laminoitu ja reijitetty ja isketty tähän. Mut siinä oikeastaan nyt on tää mun kokoonpano. Kynän mä vielä esittelen. Eli tässä on Ben Jemsiltä tällainen persikan värinen kynä, jossa on pieniä timantteja täällä sisällä. Mikä mä saisin tän teille. Tän näköinen. Ja sit siinä on vielä timantti tossa päällä. Ja täällä on mun mielestä oikeesti hyvä kirjoittaakin, että mä en käytä pelkästään sen takia, että tää näyttää hyvältä. Tää sopii ihan okosti näihin väreihin ja siksi mä oon sen tähän heittänyt. Mutta tosiaan tää kynälenksu on vähän ongelmallinen, kun täältä putoilee kynät tällä hetkellä, että täytyy katsoa mitä mä keksin tälle ratkaisuksi. Mutta tässä tää nyt on, eli tää on tämänhetkinen kokoonpano. Charmina vielä niin toimii viime kuun The Planner Society Kitistä on tääkin, niin tämmönen rusetti, jossa roikkuu tällainen sydän. Niin sen mä laitoin tähän, musta sopii ihan hyvin ja mä tykkään kun on tämmösiä killottimia, jotka roikkuu. Kaikki ei tykkää, mutta se on vähän mun juttu. Kissat vaan usein tykkää jahdata näitä, mikä on miinus. Mut joo, semmoista. Kiitos seurasta. Jos on kysyttävää, niin kysykää. Kommenttia saa aina laittaa. Tykätkää, jos oli tää video, jos oli teidän mielestä hyvä juttu, niin tykkäyksiä tuonne noin. Ja seuratakin saa, jos kiinnostaa nähdä lisää. Mutta kiitos seurasta. Moikka!